Te vas a luchar por la sexta posición. Si llegas hasta el final de este juego. Con tu explicación a la lucha entre Glover y Alonso, puede ser que Fernando haya estado... Hyvää huomenta, Mikko. Huomenta. Se olisi kisapäivä edes. Joo, kyllä vähän aamukankeeta, mutta muuten ihan hyvä. Kohta päästään tätä niin kurvaamaan. Sitten tulee tämmöinen suora kysymys ja suora vastaus. Onko meillä tänään selvästi hyvä päivä? Kyllä selvästi on hyvä päivä tänään tulossa ja näyttää, että ollaan vahvoilla. Ja jos ei olla, niin sitten on hyvä se selvä päivä. Huomenta, Mikko. Huomenta. Terve. Elikkä tässä on itse driveri. Päivää. Me ollaan videoita katsottu jo kovasti tossa. Kyllä. Okay. Hei, nyt on sitten semmoinen, että tekee boksiin saman tien, siellä treenataan renkaan vaihtoa parhaillaan, niin nyt se on boksissa, tilaa hyvin, kun se auto on ulkona boksista, ja näette, kun renkaan vaihto treenin käy, niin se tulee perässä saman tien. Sulla on käsi jo pystyssä voittajana. Selvä. Päästään me kaikki kerralla vai mennäänkö kahden sekä? Mennään kerralla vaan. Okei, mennään kaikki kerralla, niin ei tuu tunkosta. Sekuntia vaihtaa renkaat ja vaihtaa kuljettaja. Ja sitten tuohon menee 7 sekuntia, kun tankataan tankki täyteen. Päästään vähimmät ajassa pois varikolta. Se on kohtuu hektinen hetki. Bensa ei saa laittaa tankki ennen kuin ovi on kiinni. Eli renkaat on vaihdettu ja kuski on vaihdettu ja ovi kiinni. Niin sen jälkeen voidaan aloittaa vasta tankkaus. I can take one. And four. Tuossa Mikko kisaa lähdössä käyntiin. Joo, kohta päästään kurvaamaan. Cesari aloittaa nyt ja mä joon vaan tämän Mad Rockia tässä näin, niin tällä saadaan mies ajokuntoon ja kohta päästään sitten tosiaan, kun Cesari tuo auto mulle, niin pääsin itsekin vetämään siinä vaiheessa. Vielä sen verran eilistä päivästä, jännä päivä oli eilen, kun aikajoutuinen ohitten, niin mun tavattiin autossa suoraan ja vietiin tonne lääkärin luokse ja pääsin dopingin testiin. Oli se hirveä homma, kun niin piti saa pissaa tulemaan suoraan autosalousen jälkeen. Ukko ihan hikinen sillä viisiin, niin piti juo Mad Rockia monta pulloa, että saatiin se näytepaketti tulemaan. Mutta on siellä varmaan apteekkari ihmeissä, että mitä mahtaa olla siinä pullossa. Vähän vieläkin. Nyt pitää turva-auto pois. Turvallisuuspalaa tossa noin. Eikä nyt tossa eka auto, se pumppaa vähän vauhtia, kikkailee. Kumpa malttas pitkään pitää tätä nyt. Kyllä. Yes! Meni se ohi. Ei riitä kaudin nopeus, suoranopeus. Päinpäin. Cesari passi siis tuossa jo näkyy, vaikka Cesari lähti paremmin liikkeelle. Aurinkorannikon kovin kundi Ismo Ivakko, kerros miten meillä on kisa lähtenyt käyntiin. Kisa on lähtenyt hienosti käyntiin, että Cesar kuittas ykköspaikan takaisin tuossa heti kisa alussa ja näyttää hyvältä.
Otetaan vain, että Mikko pääsee puikkoihin, niin sitten. No niin, sit lähdetään. Joo, pari kiekkaa sessari vettä ja pitkäs hypätä puikkoihin. Ihan on hauska. Hauska fiilis, että vähän jänskättää, kyllä. Mitkä fiilikset? Tulee tukkumaan ja lähtee lepeitä ralliliittoja lopussa, eli pakko päästää Porsche ohitteen, mutta ei se Porschekaan helppo ollut, että sulle samaa vauhtia mentiin sit se, kun päästiin rytmiin. Mihin mestarin matka käy? Ei ole vielä mestari, mutta tänään taas podiumilla kakkossia ja ajettiin ehkä kisaviikonloppuun, vältettiin riskejä, mutta toinen tiimi Audi ajoi vielä kovempaa. Pojat on tämän kauden pelkästään epäonnistunut, nyt oli heille ensimmäinen onnistuminen. Se heille suotako on onnittelut siitä, mutta me ajettiin myöskin hyvä kisa ja tosi hieno fiilinki on. Siis kakkonen oli ykkönen. César Campanico y Nico Esteline. Vencedores, Manuel Yao, Lorenzo La Vega y Carlos Vieira. Gracias.